No niin, tervetuloa tähän työmiehen tuumaustuntiin, joka on tämän vuoden nyt viimeinen ja sitten tammikuussa taas pistetään uusi rähinä päälle. Tänään meillä on tärkeä asia kaikkien Suomen kansalaisten ja ennen kaikkea Suomen teollisuuden ja elinkeinoelämän kannalta tarkasteltuna. Ilmastopolitiikka ja mihinkä suuntaan ja minkälaisille jengoille sitä ollaan viemässä Suomessa. Tervetuloa kaikki te, jotka katsotte netin kautta, kaikki te toimitukset, jotka katsotte netin kautta, sekä Järviradion kuuntelijat. Kun tätä kirjaa tehtiin, joka on Sipilän hallituksen kirja, odotukset oli aika isot. Täällä oli myös ilmastopolitiikkaan selkeästi määritelty linja. Oli markkinaehtoisuutta, oli sitä, että ei ruveta mitään ylimääräisiä tukijärjestelmiä rakentamaan. Ja ennen kaikkea siellä oli todettu, että Suomen teollisuuden kansainvälinen kilpailukyky ja hiilivuoto torjutaan ovat ilmastopolitiikan keskeisiä lähtökohtia. Tästäkin hallitusohjelman keskeisestä lähtökohdasta perussuomalaiset olisivat pitäneet kiinni. Siksi perussuomalaiset heitettiin hallituksesta ulos, jotta ei tätäkään hallitusohjelman kohtaa tarvitse edes yrittää noudattaa. Siis näin erilaisia arvopohjista on ollut kysymys. Perussuomalaiset ovat ainoita, jotka taistelevat suomalaisen teollisuustyöpaikkojen puolesta. Näin on päässyt käymään, kun ne ministerit, joiden piti pitää tässäkin kohdassa teollisuusdunoreiden puolta, murskasivat perussuomalaiset silmälasinsa Iivisniemen pillotolppaan. Työväenpuolueena itseään markkinoiva SDP pettää duunarit pyrkiessään taas olemaan vihreämpi kuin vihreät itse. Demarit liittyivät ilmastopoliittisella ohjelmallaan teollisuusvihamieliseen yhteisrintamaan. Demarit halveksuvat vientiteollisuuden duunareita tarjoamalla SDP:n ilmastopoliittisessa hullutuksen myötä työnsä menettävien tilalle Musta-Pekka-korttia, eli muutosturvaa cleantech-alan työpaikkoihin, joita ei ole edes olemassakaan. Tällaiselle AY-äijälle, eli meikäläiselle, oli todella järkyttävää lukea SAK:n lapsellinen kannanotto, jossa he peesaavat vain demareita tarjoamalla yltiöpäisen ilmastopolitiikan kautta työnsä menettäneille polkua olemattomiin työpaikkoihin. SAK ei enää taistele teollisuustyöpaikkojen puolesta. En toivonut näkeväni tällaista päivää koskaan. Teollisuusliiton Riku Aallon ja kumppaneiden kanssa on noustava omaa keskusjärjestöä ja puoluetta vastaan ja tultava perussuomalaisten kanssa samaan taistelurintamaan suomalaisten teollisuustyöpaikkojen puolesta. Jos kenenkä Riku Aallon pitäisi tietää, mitä me Suomessa saamme vaihtokaupassa harhaiselle ilmastopolitiikalle pois ajatuilla teollisuustyöpaikoilla? Emme mitään. Näemme ainoastaan katoavan vaurauden ja häviävän kilpailukykymme aiheuttaman katkeruuden ja hyvinvointipalvelujemme teurastuksen. Ja seuraavana on sitten puolueen puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Ole hyvä. Arvoisat katselijat ja kuuntelijat ja hyvät paikalla olevat median edustajat, tervetuloa minunkin puolestani vuoden viimeiselle tuumaustunnille. Perussuomalaiset julkaisevat eduskunta- ja eurovaaliohjelmiaan talven mittaan. Tänään on vuorossa ympäristö- ja energiapoliittinen ohjelma, jonka esittelee poliittinen suunnittelija Sakari Puisto. Aihe on sikälikin erityisen ajankohtainen,
että perussuomalaiset irtautuivat kuluvalla viikolla puolueiden välisestä ilmastopoliittisesta työryhmästä. Poliittinen suunnittelija Riikka Purra kertoo syystä tarkemmin. Iltalehti uutisoi tänään, että perussuomalaiset boikotoivat tätä työryhmää tänään ja että minua ei ole tavoitettu kommenttia varten. En tiedä, mitä metodeja Iltalehti on yrittänyt, mutta suosittelen kokeilemaan puhelinta tai sähköpostia seuraavalla kerralla. Omassa puheenvuorossani haluan ottaa lyhyesti kantaa toiseen ajankohtaiseen aiheeseen, Oulua ja koko maata ravisuttaneisiin lapsiraiskauksiin. Tähän mennessä tietoon on tullut ainakin 5 erillistä tapausta, joissa humanitaarisin perustein maahan päässeitä miehiä epäillään alaikäisten tyttöjen raiskaamisesta ja systemaattisesta törkeästä hyväksikäytöstä. Me emme tietäisi näistä tapauksista mitään, jos yksittäinen oululainen kaupunginvaltuutettu ei olisi julkaissut vangitsemisasiakirjoja sosiaalisessa mediassa. Tämä pakotti poliisin tiedottamaan asiasta. Perinteinen media uutisoi vasta, kun sillä ei omien kasvojensa säilyttämiseksi ollut muuta vaihtoehtoa. Poliitikot, siis muut kuin perussuomalaiset, lymyilivät päiväkausia jossain kivenkolossa hiljaa. Me emme todellisuudessa tiedä, kuinka paljon tällaisia tapauksia sattuu ja on sattunut eri puolilla Suomea, koska niistä ei haluta puhua. Vihapuhe ja maahanmuuton vastaiset asenteet ovat medialle ja muille puolueille suurempi ongelma kuin se, että pieniä lapsia raiskataan. Näin sairaaksi on suomalainen yhteiskunta muuttunut. Tapahtumissa ei ole mitään uutta ja yllättävää. Samanlaisia tapauksia on vuosien ajan tullut julkisuuteen eri puolilla Eurooppaa. Myös niistä on vaiettu viimeiseen asti, ja sitten kun on ollut pakko puhua, tapahtumia on yritetty selittää yksittäisten häiriintyneiden yksilöiden toiminnaksi. Lopulta syyllinen on aina kantaväestö itse, joka ei ole onnistunut kotouttamaan tulijoita. Vaalit lähestyvät. Paniikissa myös kokoomus, keskusta ja demarit ovat alkaneet jyrähdellä, että tällaista ei voi sallia ja että jotain pitää tehdä. Näin toki onkin, mutta tästä on vielä pitkä matka tekemiseen. Mitään konkreettista nämä puolueet eivät aio tehdä tilanteen parantamiseksi, koska suomalaisten turvallisuus ei kiinnosta niitä. Perussuomalaiset esittivät Oulun tapahtumiin liittyen välikysymystä, mutta se ei kiinnostanut muita puolueita. Perussuomalaiset vastustivat yksin GCM-sopimukseen liittymistä, koska tämä sopimus sitoo Suomen entistä tiukemmin suomalaisille vaaralliseen maahanmuuttopolitiikkaan. Sopimuksessa Suomi esimerkiksi sitoutuu välttämään viimeiseen asti säilöönottoja, vaikka tämä on ainoa tapa estää kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneita katoamasta tai syyllistymästä vaikkapa terroristisiin rikoksiin, kuten Turussa viime vuonna. Hiljattain 2 kielteisen turvapaikkapäätöksen saanutta henkilöä yritti suistaa busseja tieltä. Jos olisi ollut hiukan huonompi tuuri, tai kuljettaja ja muut matkustajat hieman vähemmän valppaana, tuloksena olisi voinut olla 10 ruumiita. Oikeusministeri on puhunut lapsiin kohdistuvien seksuaalirikosten maksimirangaistusten korottamisesta, vaikka hän varmasti tietää ja ymmärtää, ettei tästä ole mitään hyötyä. Eiväthän tuomioistuimet määrää maksimirangaistuksia. Nimenomaan minimirangaistuksia pitäisi nostaa, kuten perussuomalaiset ovat esittäneet. Sisäministeri taas puhuu karkotusten tehostamisesta, mutta miten niitä voidaan tehostaa, jos lähtömaat eivät ota kansalaisiaan vastaan ja jos karkotettavia ei voida ottaa säilöön? Kaiken huippu on se, että hallitus yrittää vartavasten löytää keinoja, joilla kielteisen päätöksen saaneet henkilöt voisivat jäädä maahan niin sanotusti työperusteella. Tätä varten hallitus on kutsunut Suomeen Irakin viranomaisia myöntämään passeja täällä laittomasti oleville kansalaisilleen. Kuten asiantuntijat ovat todenneet, Oulun tapahtumat ovat jäävuoren huippu.
Vain osa näistä kauheuksista tulee poliisin tietoon, ja niistäkin vain osa suuren yleisön tietoon. Uusi normaali on se, että niin naisia kuin pikkutyttöjä ahdistellaan ja jahdataan netissä, kaduilla ja kauppakeskuksissa. Meillä on yhä enemmän ihmisiä, joiden käsitykset naisista, lapsista, fyysisestä koskemattomuudesta ja monesta muusta asiasta ovat hyvin erilaisia kuin mihin me olemme tottuneet. Mikään kotouttaminen ja hyysääminen ei näitä asenteita muuta. Kaikki muut puolueet ovat sitoutuneet tämän hulluuden jatkumiseen. Perussuomalaisilla on konkreettiset, realistiset ja vaikuttavat keinot tilanteen muuttamiseksi. Mutta mikä tärkeintä, meillä on halu muuttaa tilannetta. Oikeus hakea kansainvälistä suojelua voi olla ihmisoikeus. Sen sijaan oikeus jäädä tänne maleksimaan, elätettäväksi ja tekemään rikoksia ei ole ihmisoikeus. Ja tämän periaatteen pitää toteutua myös käytännössä, eikä ainoastaan puheissa. Näihin keinoihin palaamme maahanmuuttopoliittisen ohjelmamme yhteydessä. Mutta tänään siis puhumme ilmastosta, energiasta ja ympäristöstä. Tässäkin asiakokonaisuudessa me olemme käytännöllinen puolue. Me emme lähde mukaan muiden puolueiden moraaliposeeraukseen, vaan esitämme ratkaisuja, jotka ovat hyviä sekä globaalisti ilmastolle että Suomelle, suomalaisille ja suomalaiselle työlle. Meidän lähtökohtanamme on, että Suomessa pitää olla mahdollista asua, liikkua, työskennellä ja yrittää. Suomen ei pidä ajaa itseään alas liiallisella kunnianhimolla ja näyttämisen halulla. Ilmaston kannalta Suomi on mitätön toimija, mutta meille tämä on ainoa kotimaa. Me teemme mielellämme oman osuutemme, mutta jos teemme enemmän kuin oman osuutemme, tulos on, että maksamme epäsuoraa tukea niille, jotka saastuttavat eniten. Muistutan vielä lopuksi, että huomenna perjantaina kello 12 julkistetaan ensimmäiset kaikkiaan 20 eurovaaliehdokkaastamme. Julkistaminen tapahtuu perussuomalaisten kotisivuilla sekä puolueen sosiaalisen median kanavilla. Kiitoksia. Joo, Riikka, ole hyvä. Se veit mun paperin. Missäköhän ne on? Okei. Olisihan se pitänyt tietää. No niin, etten puhu aivan putkosen asioita. Hyvää päivää minunkin puolestani. Tarkoitukseni on siis kertoa vähän tästä ilmastotyöryhmän työskentelystä ja siitä, minkä takia otimme sieltä hatkat. Sipilä kutsui kokoon puolueiden puheenjohtajista ja muista henkilöistä koostuvan pyöreän pöydän kuukausi sitten ja sen jälkeen olemme pienemmällä porukalla tavanneet joitakin kertoja Kimmo Tiilikaisen johdolla. Ja maanantaina perussuomalaiset päätti irtaantua työryhmän työstä kokonaan ja muutama päivä sitä ennen puoluehallituksemme teki linjauksen, että Suomen päästövähennysten taso ei saa olla kovempi kuin EU:n keskimäärin. Perussuomalaisten mukaan Suomen päästövähennystavoitteet niin päästökauppasektorilla kuin sen ulkopuolellakin, eli esimerkiksi liikenteessä ja asumisessa ja jätehuollossa, niiden on oltava samat kuin EU:n. Olemme myös yleisesti, erityisesti viime päivinä, puhuneet autoilijoiden kurittamista vastaan ja EU:n suhteen erityisesti siitä, että päästövähennystavoitteita ei kannata kiristää ennen kuin näitä nykyisiäkään tavoitteita on saavutettu. Pariisin sopimuksen tavoitteet voidaan varmistaa ainoastaan muuttamalla tämä EU:n sisäinen taakanjako oikeudenmukaisemmaksi, eli siis saastuttavien maiden on osallistuttava talkoisiin. No tässä ilmastotyöryhmässä perussuomalaisten näkemys alusta asti oli se, että olisi järkevämpää sopia konkreettisia, vaikkakin sitten pienimuotoisia askelmerkkejä, jotka ottavat huomioon sekä Suomen edun että tämän globaalin mittakaavan.
Mutta sen sijaan muiden puolueiden suunta oli täysin toinen. Sovitaan mahdollisimman kovia erilaisia tavoitetasoja, joihin kaikki sitoutuvat, ilman että mistään keinoista saavuttaa nuo tavoitteet on minkäänlaista tietoa, puhumattakaan yhteisymmärrystä. Tällaisia tavoitteita sitten on esimerkiksi kokonaishiilineutraaliuden ja kokonaishiilinegatiivisuuden saavuttaminen tiettyyn vuoteen mennessä, Suomen päästöjen vähennystaso suhteessa EU-tavoitetasoon ja liikenteen päästöttömyys tiettyyn vuoteen mennessä. Ja nämä ovat hyvin kunnianhimoisia linjauksia. Niistä varmaan kohtapuoleen, kun se Sipilän ryhmä siellä eduskunnassa aloittaa virallisen neuvottelunsa, niin mikäli muut puolueet näihin sitten sitoutuvat, niin ehkä media kuulee näistä tarkemmin. No, joka tapauksessa näiden linjausten siivellä voidaan tehdä päätöksiä, jotka ovat maallemme hyvin haitallisia. Ja kuten Matti Putkonen tuossa alussa kertoi hallitusohjelmaan verrattuna, niin nämä ovat lähtökohtina sellaisia, että niillä mennään huomattavan paljon kunnianhimoisempaan suuntaan. Eli tämän hetkessä hallitusohjelmassa vielä puhutaan siitä, että ilmastopolitiikan lähtökohtana pitää olla teollisuuden kilpailukyvyn säilyttäminen ja hiilivuodon torjunta. No, miksi puolueet sitten päättivät kirjata tällaisia linjauksia? No, siksi, että ilmastoasiantuntijat eli IPCC ja Suomen ilmastopaneeli pitivät niitä välttämättöminä. Mutta ilmastoasiantuntijoiden tehtävänä ei ole miettiä, mistä raha saadaan, millä joku tavoite oikeasti saavutetaan, kuka sen maksaa tai edes paljonko se maksaa. Ilmastoasiantuntijat eivät voi myöskään ottaa kantaa siihen, mitä jonkun maan kannattaa tehdä, mikäli muut maat tekevät tietyllä toisella tavalla. Ilmastotyöryhmän ilmastopolitiikka tarkoittaa oman oksan sahaamista, paitsi Suomen kannalta globaalissa maailmassa, myös merkittävää maksutaakan siirtymistä ja polarisoitumista Suomen sisällä. Sitä huolimatta Kesärannan keskustelussa Suomen ilmastopaneeli alusti niin, että Suomen pitää tehdä vain sen verran, kun sen pitää, ei enempää, ei vähempää, vaan nimenomaan oikeudenmukainen ja reilu osuus. No, tämä ei kuitenkaan nyt pidä paikkaansa. Vaatimukset ovat huomattavasti suurempia. Eli samaan aikaan, kun Suomen päästöt ovat esimerkiksi vähentyneet lähes 6%, ovat ne EU:ssa keskimäärin nousseet melkein 2%. Globaalisti Suomen CO2-päästöt ovat siis hieman päälle promillen. Ja jos verrataan sinne vuoteen 90, niin Suomen nettopäästöt ovat vähentyneet yli 50%, kun EU:n keskiarvo on vain 26. Ja viime vuonna EU-maista Suomi vähensi CO2-päästöjään kaikkein eniten. Toisaalta, miten tätä oikeudenmukaisuutta edes voitaisiin määrittää ikään kuin tyhjiössä ilman ottamatta huomioon, mitä muut maat tekevät, minkälaisia velvollisuuksia niillä on? Omasta mielestäni tässä näkyy jälleen se, kuinka Suomen nyt vain kuuluu tehdä kuuliaisesti, vaikka siitä A ei olisi mitään hyötyä itse ongelman ratkaisun kannalta, ja B, vaikka kukaan muu ei tekisi mitään tai ainakaan niin paljon. Tämä asenne on hyvin tunnistettavaa myös monella muulla politiikan sektorilla, erityisesti EU-politiikassa ja maahanmuutossa. Ilmastopaneeli, eli tämä asiantuntijaelin, kuitenkin myöntää, että taistelu ilmastonmuutoksen torjumiseksi voitetaan vain, jos suuret kuormittajat vähentävät päästöjään. Miksi siis Suomen reilun promillen päästöillään pitää olla kaikkein kunnianhimoisin? Tässä meidän todellisuudessamme, missä tuotantomme ja vientisektorimme, teollisuutemme on hyvin energiaintensiivistä, välimatkat ovat pitkiä ja sää kylmää. Perussuomalaisten mukaan Suomen on vetäydyttävä ilmastorahastosta, mikäli Kiina ja Intia eivät osallistu siihen täysmääräisesti. Yleisesti ottaen on käsittämätöntä, että niin kilpailukyvyn maailmankaupan kuin sen ympäristönkin kannalta, että maailman suurin kansantalous saa surutta rakentaa edelleen uusia kivihiilivoimaloita kaiken muun kilpailuedun ja ylivallan ohella. No, toisekseen Suomen sisällä, miten tämä vaikuttaa? Se vaikuttaa niin, että autoilu on yhä kalliimpaa,
ellei jopa mahdotonta. Asuminen on yhä kalliimpaa, eläminen ylipäätänsä on yhä kalliimpaa. Kustannukset kohdistuvat ennen muuta pieni- ja keskituloisiin suomalaisiin. Kaikkialla Suomessa, mutta erityisesti maakunnissa asuviin arkeen. Ilmastotyöryhmässä vihervasemmistopuolueet halusivat linjauksiin mukaan kohdan, jossa sanotaan, että kansallinen ilmastopaketti pitää tehdä oikeudenmukaisesti. Tietenkään ryhmässä ei keskusteltu siitä, mitä tämä tarkoittaa, mutta jos minä yritän nyt tulkita sitä suomeksi, niin se tarkoittaa sitä, että tarvitaan yhä enemmän rahaa. Ensin tekemään nämä teollisuutta, kuluttajaa ja veronmaksajaa rokottavat päätökset ja sitten uudelleen kompensoimaan niiden ihmisille aiheuttamat kustannukset. Rahaa liikkuu ja vaikutukset ovat hyvin suuria. Missään vaiheessa ilmastotyöryhmässä ei käsitelty sitä, mistä nämä rahat saadaan. Onko tarkoitus, että keskituloinen veronmaksaja ostaa ensin itselleen sähköauton ja sitten ostaa sen muutamalle muulle, pienempituloiselle? Vai mitä vaaditaan siihen, että maassamme on 800 000 sähkö- ja kaasuautoa? Toinen asia, mistä akut tulevat, millä ne ladataan, millainen akkuteknologia, missä? Uusiutuvallako vai päästöttömällä? Saako ydinvoimasta puhua? Ilmastotyöryhmässä siitä ei ainakaan puhuttu. Vai mennäänkö ihan puupelleteillä ja energiapuulla? Paitsi että puuta ei saa kaataa, vaan metsiä pitää kasvattaa yhä enemmän ja hakata yhä vähemmän, sanotaan linjauksissa. No miten se kivihiili korvataan? Varsinkaan niin, että päästöt eivät sähkön ja lämmön tuotannosta nousisi. Esimerkkejä hyvin huonoista prosesseista löytyy maailmalta. Tämänhetkinen hallitushan esittää, että kivihiilen käyttö sähkön ja lämmön tuotannon polttoaina kielletään vappuna 2029 ja hiililaki on tarkoitus syödä lukkoon ennen vaaleja. Otetaan esimerkiksi Helsinki, joka on hyvin viheroikeistovetoinen kaupunki. Se on suunnitellut korvaavansa kivihiilen pelkästään lämpöä tuottavilla biolämpölaitoksilla. Mutta tästä seuraa suurempia päästöjä, muusta harmista puhumattakaan. Onko pääasia se, että kaupungin sivuille saadaan vihreitä sloganeita kertomaan kivihiilettömästä kaupungista? Kuten on helppo huomata, tavoitteet eivät ole realistisia heti kun lasketaan poliittisen puheen tasolta maan pinnalle. Paljon kiusaa ja harmia niistä kuitenkin seuraa. Kenen vastuulla sitten olisi laskea näitä summia ja kertoa seurauksista, mikäli poliitikot eivät siihen itse pysty? Ehkä median. Mielestäni poliitikkoja ei pidä päästää pälkähästä. Se, että poliitikot puhuvat vihreitä puheita, ei saa riittää. Toivottavasti media kysyy, mistä demarit aikovat saada tähän rahan. Tekeekö Suomi kaiken ja vähän päälle, vaikka muut eivät tekisi? Ilmastopolitiikan takana on sisäpolitiikkaa. Se olisi syytä viimeistään tässä vaiheessa ymmärtää. Ja kenelle näitä linjauksia ylipäätänsä tehdään? Omasta mielestäni ilmastotyöryhmässä oli hyvin helppo havaita, mikä puolue johtaa gallupeja ja mikä peesaa. Joku media uutisoi tuossa alkuviikosta lähtömme ilmastotyöryhmästä niin, että perussuomalaiset ei välitä ilmastosta tai ympäristöstä. No se ei pidä paikkaansa. Me pyrimme lähestymään asioita realistisesti ja moralisoimatta. Ja itse asiassa globaalin ympäristön hoitaminen edellyttää juuri sitä, mitä me yleisestikin peräänkuulutamme. Ensinnäkin radikaalia kansallisvaltion arvon palautusta ja uudenlaista talouden paradigmaa, jossa mahtavana juttuna ei nähdä sitä, että ihmiset siirtyvät kehitysmaista tänne ja teollisuus täältä sinne, jossa sitten tavaraa tuotetaan halvalla, huonoissa työoloissa, saastuttaen. Ja sitten kuskataan laivalla tänne, saastuttaen vielä lisää, ja täällä on lähes ihmisoikeus saada ostaa sitä mahdollisimman halvalla. Me olemme sitä mieltä, että suomalainen tehtaanpiippu on ympäristöteko ja että jokaisen valtion tärkein tehtävä on huolehtia omien kansalaistensa hyvinvoinnista ja ympäristöstä. Suomen tulee ottaa käyttöön ilmastovero tai tullit, jotka ovat hyväksi paitsi ympäristölle, myös Suomen yhteiskunnalle. Tiedä sitten, vaikka sellainenkin ihme vielä tapahtuisi, että täältä jo näiden
globalisaation luonnollisten prosessien seurauksena poistuneita teollisuuden aloja saataisiin takaisin. Mutta se näistä omista maalailuistani. Ja seuraavaksi Sakari kertoo tarkemmin, minkälaisia tavoitteita ja näkemyksiä meillä on ympäristö- ja energiapolitiikassa. Kiitoksia. No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja mä esittelen tosiaan puolueen ympäristö- ja energiapoliittisen ohjelman ja tämä ohjelma niin tätä on valmisteltu keväästä saakka. Tämä on noin 10 sivua täyttä asiaa. Perusteltu erilaiset toimet. Kyllä ihan juurta jaksain tässä ohjelmassa ainakin pyritty siihen, mitä nyt näin pitkässä ohjelmassa pystyy tekemään. Ja teillä on jaettu niitä ohjelmia sinne. Voiko Matti katsoa niitä? Taitaa, onko ne siinä? Taitaa olla siinä toisen Matin takana. Pistetään kiertoon ja laitetaan myös tuonne verkkoon tämä ohjelma, mikäli ei vielä ole. Ja kaikista ohjelmista, mikä mun kontolla on ollut vetovastuulla, niin tämä on ollut työläinohjelma. Eli tässä otetaan niin kuin alkuun niin tätä niin kuin perinteistä ympäristöpuolta ja luonnonsuojelua esille. Sitten on aika paljon tätä energiapolitiikkaa ja ilmasto-osuutta liikenteestä ja sitten vielä loppuun on laitettu eläinpolitiikkaa mukaan. Ja lähtökohtana on se, että suomalainen luonto on korvaamaton. Meillä on kauniit järvet ja metsät, puhdas ilma ja lähiluonto, mikä on maailman mittapuissa hyvin etuoikeutettu ja ainutlaatuinen asuinympäristö. Ja tämän oppii viimeistään siinä vaiheessa, kun täältä lähtee pois onnekin muualle vaikka pitemmäksi aikaa, että tämä ei ole ikään itsestäänselvyys. Ja myös me nähdään, että meidän luonnonvarojemme, metsät, vedet, mineraalit, niiden taloudellinen merkitys tulee vaan kasvaan. Maailmassa on resurssiniukkuutta, yhä vähemmällä on saatava aikaan entistä enemmän. Ja me halutaan korostaa myös sitä, että tämä kansallisvarallisuus, puhtaat vedet, mineraalit on pidettävä omissa käsissä. Ja aito luontosuhde on suomalaisuuskasvatusta parhaimmillaan ja vastavoima luonnosta vieraantuneille aatteille. Oli kyseessä sitten tällaiset puhtaat sitivihreät aatteet tai sitten tällainen niin kuin kehitysmaalainen tällainen niin kuin roskaaminen ympäristö ja mitään piittaamattomuus. Olemme sitä mieltä, että suomalainen ympäristöosaaminen on saatava paremmin käyttöön. Meillä on paljon teknologista osaamista, mitä me voitaisiin vielä paremmin esimerkiksi viedä ja hyödyntää taloudelliset mahdollisuudet tässä. Esimerkiksi Kiinassa, missä itse olen asunut, niin siellä on valtava tarve erilaiselle vesiteknologialle ja lykkäille vesiratkaisuille, kaikille sille kaupunki-infralle, mitä siellä rakennetaan, kun 300 miljoonaa ihmistä muuttaa maaseudulta kaupunkeihin tässä parinkymmenen vuoden aikana. Ja tämä prosessi on hyvin vahvasti siellä käynnissä. Ja siinä itsekin olen huomannut sen, että kun mennään varsinkin näistä Shanghaista, Pekingistä ulkopuolelle, siinä on valtavan kokoisia markkina-alueita, missä meillä on ihan kokonaisia katvealueita. Meillä on tässä ohjelman lopussa myös tuotu eläinpolitiikkaa esille ja siitä muutamana nostona niin eläinsuojelurikkomuksista pitää saada nykyistä ankarammat rangaistukset. Halutaan kiinnittää huomiota myös eläinsuojeluvalvontaan ja petopolitiikasta lyhyesti sen verran, että meidän mielestä häirikköpetojen suhteen niin toimivalta pitää antaa mahdollisimman lähelle sinne paikallistasolle metsästysseuroille. No, Riikka Pura puhukin aika hyvin tästä ilmastopuolesta jo. Eli keskeistä on se, että taakanjaon epäkohdat on korjattava. Suomi ei ole ilmastopohjis, vaan keskeistä on se, että maailman ympäristö- ja ilmasto-ongelmien
taklaamisessa, että nimenomaan suurimmat saastuttajat on saatava mukaan näihin talkoisiin. Ja Suomen kilpailukyvystä huolehtiminen on samalla myös hyvää ilmastopolitiikkaa, jonka pitää nimenomaan perustua niin kuin teknilliseen ja taloudelliseen realismiin. Niin kuin insinöörijärkeviä lähtökohtia, niin kuin tällä perinteisesti on ollutkin, ja se ottaa kokonaisuus huomioon. Eli energia- ja ilmastopolitiikan kaikissa ratkaisuissa tulee tarkastella kokonaistaloudellisia vaikutuksia läpi koko ketjun ja ottaa huomioon teknologinen kehitys. Ilmastopolitiikassa ei pidä tehdä tehottomia tai jopa vahingollisia ratkaisuja ideologisista syistä. Me halutaan korostaa sitä, että ilmastonmuutos on järjestelmätason ongelma, jota on ratkaistava ensisijaisesti, siis väheksymättä kuluttajatottumuksia, mutta ensisijaisesti ongelma on ratkaistava energiatuotannon ja maailmantalouden järjestelmätason muutoksilla. Voimme kuitenkin toimia hyvänä esimerkkinä modernista yhteiskunnasta, joka sovittaa yhteen fiksusti taloudelliset ja ympäristölliset näkökulmat. Tärkeää on myös pitää esillä niitä asioita, jotka voimakkaimmin lisäävät globaaleja päästöjä. Näitä ovat maailman väestöräjähdys, fossiilisten polttoaineiden käytön nopea kasvu kehittyvissä maissa sekä teollisen tuotannon siirtyminen runsaasti fossiilista energiaa käyttäviin kehittyviin maihin, joista tavarat rahdataan öljyä käyttäen muualle maailmaan. Varoittava esimerkki on Saksa, joka on tehnyt periaatepäätöksen luopua sekä ydinvoimasta että kivihiilestä. Tämä epärealistinen tavoite on johtanut siihen, että Saksassa on jouduttu lisäämään runsaasti hiilivoiman käyttöä. Niin kutsutun energiakäänteen jälkeen energian hinta on noussut, mutta päästöt ovat kuitenkin pysyneet korkealla. Aina on myös pidettävä mielessä realiteetit, kuten se, että Suomen olosuhteissa lämmittäminen yksinkertaisesti kuluttaa paljon energiaa ja maan sisäiset etäisyydet ovat pitkät. Ratkaisuna ei voi olla se, että kaikesta asumista tehdään kalliimpaa, jolloin veronmaksajan kontolle jäävät paitsi omat kasvaneet asumiskustannukset, myös alati kohoavat asumistukikustannukset. Ilmastotoimia on suunniteltava järkevästi ja kustannustehokkaasti. Suomalaisen teollisuuden kilpailukyvyn turvaaminen on elinehto. Maailman mittakaavassa keskeistä on saada suurimmat saastuttajat mukaan ilmastopolitiikkaan, sillä niiden osalta tehty ympäristöinvestointi tuottaa suurimman tuloksen. Nyt ilmastosopimuksia toteutetaan maanosien välisesti nurinkurisesti siten, että siellä, missä päästöinvestoinnit ovat suhteessa edullisempia, edellytetään minimaalisia päästövähennyksiä. Vastaavasti siellä, missä päästöinvestoinnit ovat suhteessa kaikkein kalliimpia, vaaditaan maksimaalisia vähennyksiä. Myös epäsuhtaa ilmastorahastoissa on korjattava. Eli on aika järjetön tilanne, että esimerkiksi Kiina ei osallistu täysmääräisesti ilmastorahastoihin, mutta vaikka samaan aikaan maalla on pääomaa tehdä muun muassa paljon yritysostoja Euroopasta ja muualta. Suomen hiilidioksidipäästöt henkeä kohden ovat eurooppalaista keskitasoa, vaikka meillä on suuri lämmitystarve ja pitkät etäisyydet. Lisäksi Suomessa on runsaasti energiaintensiivistä teollisuutta, kuten paperiteollisuus ja raskas metalliteollisuus, joiden tuotteet menevät suurelta osin vientiin. Aikaan sidottujen lupausten suhteen, kuten esimerkiksi luovutaan kaikista fossiilisista vuoteen 2040 mennessä, täytyy olla kriittinen. Jos tavoitteita halutaan asettaa, on parasta ilmaista ne kasvihuonekaasupäästöjen vähennysmäärinä ja jättää keinot valittavaksi sen mukaan, mikä on edullisinta, kannattavinta. Tavoitteessa pitää seurata enemmän sitä, mitä verrokkimaat lupaavat ja mitä ne oikeasti tekevät. Päästöjen todelliset seuraukset täytyy ottaa huomioon osaoptimoinnin sijaan. Ja tosiaan me korostetaan teknillistä ja taloudellista realismia, ja kuten Riikka Purrakin otti tässä esille jo, niin EU:n sisäisen taakajaon epäkohdat on korjattava. Ja me kannatetaan nimenomaan ominaispäästöjärjestelmää, missä sovitaan sektorikohtaiset rajat ja sitten ylittävästä osuudesta. Esimerkiksi joku tehdas tupruttaa enemmän kuin mitä nämä tavoiteltavat tasot, niin siitä sitten maksetaan sakkomaksua. Ja EU:n ulkopuolelta tulevalle tuonnille me kannatetaan tosiaan ilmastotullia.
Kierrätyksestä vaan sanoisin sen verran, että tietysti kannatetaan kierrätystä, jätteiden kierrätystä, tavaroiden kierrätystä, mutta siinäkin täytyy pitää järki kuitenkin käsissä ja täytyy ottaa huomioon se, että se kaikki tavaran kuljetus siinä ja puhdistus ja erilainen kemiallinen käsittely, niin sekin myös kuluttaa energiaa ja sillä on päästövaikutukset. Kierrätyksessäkin niin siinä täytyy pitää tolkku mukana ja ainakin sellaista niin kuin huonolaatuisen muovin kierrätystä, missä sitten syntyy paljon tästä itse kierrätysprosessista päästöjä, niin näissä myös pitää olla aika kriittinen. Ja energiapolitiikassa niin me kannatetaan monipuolista hajautettua ja omavaraista energiatuotantoa, niin kuin Suomessa on perinteisesti tehtykin. Sähköveroja tulee laskea EU-minimitasolle Ruotsin tapaan. Sähkön siirtohinnoittelu on pidettävä kohtuudessa. Ja myös on tärkeää, että nämä verkkoyhtiöt pidetään kotimaisessa omistuksessa. Me kannatetaan ydinvoimaa. Ydinvoima on tasasta sähköä. Sähkön perustuotantoa tuottava energiatuotantomuoto. Sen tulee olla Suomen sähkön perustuotanton selkärankana. Me ollaan myös myönteisiä näille uusille teknologiamahdollisuuksille ydinvoiman suhteen, esimerkiksi näille pienydinvoimaloille, pienille modulaarisille ydintuotannon muodoille, esimerkiksi kaukolämmön suhteen kaupunkialueilla, mutta nämä ei ole vielä saatavilla, mutta 10-15 vuoden perspektiivillä niin nämä voi olla hyvinkin mahdollista ja kannatamme sitä, että esimerkiksi sääntelyä lähdetään nyt jo miettiin etukenossa, jotta näitä ratkaisuja saataisiin sitten käyttöön. Meillä on kielteinen kanta kivihiilen käyttökiellolle. Ja siinä tärkeää on tosiaan ymmärtää se, että jos me lähdetään ajaan etuajassa kivihiilituotantoa alas, niin siitä syntyy kustannuksia. Uudesta tuotannon ylös saattamisesta syntyy kustannuksia ja se kaikista typerin asia olisi nimenomaan se, että otetaan kustannuksia ja sitten kuitenkin pahimmassa tapauksessa päädytään semmoisiin uusiin ratkaisuihin, mikä ei ole kuitenkaan loppupeleissä niitä edes järkevämpiäkään. Vaan pidetään tässä maltti ja mietitään sitten, että mikä se oikeasti on se korvaava teknologia. Että niin kuin Riikka Purra otti esille, niin jollakin se kivihiili korvataan ja se varmaan korvataan maakaasulla tai sitten puulla. Ja puu vähentää puolestaan hiilinieluja, sen polttaminen saa päästöjä ja myös sitten se täytyy myös kuljettaa, mistä syntyy melkoinen rekkaralli. Ja se puu tulee tuontipuuna pitemmältä, niin myös sitten siinä syntyy kuljetuskustannuksia ja myös päästöjä. Me vastustetaan turpeen käyttökieltoa. Turve on kotimainen huoltovarmuutta parantava energiamuoto. Sillä on myös muitakin tarkoituksia kuin energiatuotanto. Mutta ollaan tässä sitä mieltä, että tuotannon ehtoja pitää yhtenäistää ja myös näitä vesistöpuolta ja ympäristövaikutuksia pitää katsoa vielä tarkemmin. Myös turpeen tuotannon luvitusta täytyy nopeuttaa. Ja energia-alan tutkimukseen ja kehitykseen kannattaa panostaa. Tässä on tärkeää pitää mielessä se, että poliitikot ei tiedä parhaita ratkaisuja. Se usein niin kuin erilaiset innovaatiot syntyy siellä paikallistasolla vähän niin kuin yllättävälläkin tasolla semmoista tutkimuksesta, mistä ei heti niin kuin välttämättä osaisi odottaakaan niitä tuloksia. Mutta jos sitä nyt ajattelee, niin Suomen kannalta niin kuin energianvarastointi ja erilaiset niin kuin älykkäät sähköverkkojärjestelmät ja vastaavat erilaisen energian säilytykseen ja muuntoon jakeluun liittyvät sovellukset esimerkiksi on todella mielenkiintoisia. Liikenteen toimiin tarvitaan järkeä. Suomi on pitkien etäisyyksien maa, jossa autoilu varsinkin maaseutumaisella alueella on usein välttämätöntä. Me kannatetaan sitä, että autoveroa lasketaan ja saadaan sitä kautta autokantaa uudemmaksi ja myös liikenteen päästöjä. Me ollaan kritisoitu hyvin vahvasti tätä uutta biopolttoaineiden jakeluvelvoitetta, että sitä ei tehdä muita EU-maita korkeammin tai aikaisemmin.
mikä aiheuttaa sitten pumpulla tuolla polttoaineen merkittävänkin hinnan lisän. Tehdään tämäkin asia niin kuin synkronissa muiden EU-maiden kanssa. Ja mitä tulee täyssähköautoihin, niin sähköautoihin ylipäätänsä, niin täytyy pitää mielessä, että sähköautot ei ole myöskään päästöttömiä, eli vaikka niillä ei ole niitä paikallispäästöjä, niin kuitenkin nekin kulkee sähköllä, millä on sitten mahdollisesti päästövaikutuksia ja sitten siinä sähköautojen tuotannossa ja akkuteollisuudessa myös, niin siinä tarvii erilaisia metalleja, aika paljonkin kobolttia, nikkeliä, kuparia, harvinaisia maametalleja ja niin edespäin. Tässäkin täytyy koko tämä ketju käydä läpi, mutta todennäköisesti näyttää kyllä siltä, että sähköautot on tulevaisuutta ja mekin halutaan siinä olla mukana, eli kannatetaan vapautta arvonlisäveroista täyssähköautoille, ei hankintatukea, mutta ALV-verotusta täytyy katsoa ja seurata erityisesti Norjan esimerkkiä. Norjassa on tehty paljon muutakin siellä täyssähköautojen autoveroa ja arvonlisäveroa ja myös erilaisia niin kuin paikallisia ratkaisuja tehty siellä tukeen sähköautojen yleistymistä, mikä on yleistynytkin siellä hyvin, hyvin vahvasti. Ja tämä on semmoinen lähtökohta, mitä me halutaan ottaa konkreettisena toimena. Kiitoksia tästä ja Matti ottaa ohjat. Joo, kiitoksia Sakari ja pyydän Riikan ja Jussin tänne kanssa paikalle. Ja sitten meillä on tänään arvovaltainen Mikki Poika eli Assar Kinnunen, perussuomalaisten nuorten puheenjohtaja, aloittaa nyt sitten vuoden vaihteessa, jos on ymmärtänyt, ja nykyinen koutilainen istuu vieressä hyvin tarkkaavasti katsoo, että onnistuuko tämä ensimmäinen tehtävä, mikä on julkisesti annettu hänelle. No niin, olkaa hyvä, jos haluatte kysyä tässä, ja sitten meillä on vielä jälkeenkin päin mahdollisuus ottaa suoria haastatteluja. Kuka aloittaa? No niin, Paris, ole hyvä. Nimi ja edustama seura. Ilta-Sanomat, Olli Varis. Puheenjohtaja Halla-aholtakin olisi hyvä saada vielä kommentti tähän, että minkä takia kävelitte ulos tästä ilmastotyöryhmästä ja onko tämä nyt sitten uusi normaali, että perussuomalaiset ottaa hatkat yhteisistä kokoonpanoista, jos meno ei miellytä? Joo, kiitos kysymästä. Riikka Purra tässä jo aika hyvin avasi sitä, että meillä oli alusta lähtien hyvin erilaiset lähtökohdat ilmastoajattelussa kuin muilla puolueilla. Ja niin kuin itsekin korostin tässä avauksessa, niin meille tärkeintä on politiikan vaikuttavuus. Me emme kiistä ilmastonmuutosta, emmekä kiistä tarvetta puuttua siihen, mutta sitä suuremmalla syyllä ilmastonmuutosta pitää lähestyä globaalina haasteena. Ja pitää, jos lähdetään vaikka hallitusohjelmasta, johon tässä juuri viitattiin, niin aivan ensiarvoisen tärkeää on se, että ei synnytetä hiilivuotoa, että ei makseta saastuttamisesta tukea kaikkien eniten saastuttaville maille. Tämä toteutuu tällä hetkellä valitettavasti EU:n sisällä, EU:n oman taakanjakomallin vikojen seurauksena, mutta se toteutuu talouden globalisaation myötä myös maailmanlaajuisesti. Et nimenomaan Kiina ja Intia on saatava näihin talkoisiin mukaan. Ja sitten meillä on myös tämä, voidaan sanoa, ideologinen aatteellinen lähtökohta, että Suomi ei voi ajaa itseään alas ilmastotalkoissa. Täällä on voitava asua, täällä on voitava liikkua, täällä on voitava tehdä työtä. Ja tämä muiden puolueiden omaksuma poseerauslinja valitettavasti johtaa toisenlaiseen lopputulokseen. On mielenkiintoista, että muut puolueet ja varmaan mediakin mielellään syyttävät perussuomalaisia yhteistyökyvyttömyydestä, kun tässä on ensin 1,5 vuotta kuunneltu sitä, miten muut puolueet johdonmukaisesti irtisanoutuvat kaikesta yhteistyöstä perussuomalaisten kanssa, koska arvopohjat ovat niin erilaisia. Kyllä me teemme yhteistyötä, mutta ei yhteistyö voi tarkoittaa sitä, että perussuomalaiset mukautuvat sanelupolitiikkaan. Me ajamme niitä asioita, jotka ovat suomalaisille ja meidän äänestäjillemme tärkeitä. Kompromisseja pitää tehdä, mutta kompromissi tarkoittaa sitä, että tukemalla muiden tulemalla vastaan, myös muut tulevat vastaan, ja sitä ei näissä keskusteluissa tapahtunut, eikä siihen ollut mitään haluakaan. Kiitos. Entä haluaako joku muu?
ilmastokysymykseen. Ehdin tutustua hiukan tähän ohjelmaan, niin mitä tulee liikenteen päästöjen vähentämiseen, niin tässä viitataan myös lentomatkustamiseen. Perussuomalaiset ei kannata erillistä lentoveroa, mutta kuitenkin olisi ilmeisesti saatava liikenteen ikään kuin kiinnitettävä huomiota kaikkiin liikennemuotoihin. Niin onko tässä nyt kuitenkin, että myös lentomatkustamiseen perussuomalaisilla on ainakin jossain määrin jotain esitettävää? Mä voin ottaa tämän tosiaan. Eli Euroopan ympäristökeskuksen raportin mukaan niin laiva- ja lentoliikenteen päästöt, nehän tulee olemaan vuonna 2050-40% maailman hiilidioksidipäästöstä. Ja Ruotsissa on tosiaan otettu käyttöön tällainen lentoliikenteelle erillinen niin kuin lentovero. Ja siihen me suhtaudutaan kriittisesti, että Suomi lähti siihen niin kuin etupainotteisesti ikään kuin sooloilleen mukaan. Mutta jos tulee niin kuin kansainvälinen järjestelmä, mistä tätä lähdetään niin kuin kauttaaltaan yhteistyössä tekemään, niin silloin me ollaan kyllä valmiita näihin neuvotteluihin. Mutta ei niin kuin yksin, koska siinäkin täytyy pitää mielessä se, että yksittäisen maan toimii esimerkiksi lentoliikenteellä, niin se voisi johtaa käytännössä hiilivuotoon, eli joku muu lentoyhtiö sitten teki sen meidän puolesta, ja siinä ei olisi mitään jälkeä. Vielä kolmannen kysymyksen, jos tässä ei muuta tässä. Eli puheenjohtaja Halla-aholta kysytään tästä Oulun tapauksesta vielä, että tässä mainittiin tämä minimirangaistusten nostaminen. Onko jotain muuta, mitä perussuomalaiset tähän liittyen esittää? Perussuomalaisilla on ollut johdonmukaisesti se kanta, että turvapaikanhakijat pitäisi koko prosessin ajaksi sijoittaa sillä tavoin, että heillä ei ole pääsyä muuhun yhteiskuntaan. Ja ennen kaikkea siinä vaiheessa, kun turvapaikkahakemukseen on saatu kielteinen päätös. Tärkein syy, siis me emme halua kyykyttää turvapaikanhakijoita, se ei ole meidän motiivimme esittää tällaista, vaan se tietoisuus siitä, että Suomeen voi käytännössä jäädä joko laittomasti tai pikkuhiljaa laillistuen, vaikka ei olisi oikeutettu kansainväliseen suojeluun, houkuttelee ihmisiä kehitysmaista käyttämään turvapaikkaprosessia elintasosiirtolaisuuden kanavana. Tämä on se kaikkein tärkein toimenpide, että lähtömaissa jo tiedettäisiin, että turvapaikkaprosessi on nopea, se on tehokas, kriteerit ovat tiukat, ja jos turvapaikkaa tai muuta kansainvälistä suojeluasemaa ei saa, joutuu säilöön niin kauaksi aikaa, kun suostuu poistumaan kotimaahansa. Tämä on se kaikkein tärkein, mitä tulee suomalaisten turvallisuuteen ja elintasoturismin ehkäisemiseen. On muitakin keinoja, joita tuodaan sitten meidän maahanmuuttopoliittisessa ohjelmassa tarkemmin esille. Okei, kiitoksia. Haluan vielä tähän loppuun sanoa sen, että tämä ilmastopolitiikka tulee olemaan hyvin monivivahteinen vaali keskusteluissa. Ja kaikki te, jotka olette nyt katsoneet tämän, niin ja toivon myös lehdistön suhtautuvan siihen ihan sillä tavalla, että kun aina tulee esiin ja tullaan koko ajan huutamaan muiden puolueiden taholta, että on tehtävä enemmän ja nopeammin, niin kysykää se hintalappu. Yksikään tiedotusväline ei ole kysynyt, mikä se hintalappu on. Siitä rupeaa selviämään, mikä tämä homman nimi on. Ja ennen kaikkea se, että miksi Suomen pitäisi tehdä enemmän ja nopeammin, kun meillä on teollisuus, meidän yhdyskunta, siis asuminen, maatalous, liikenne, ovat tällä hetkellä maailman huippua ominaispäästöjen suhteen. Miksi meidän pitäisi tehdä enemmän? Miksi meidän pitäisi osallistua Kiinan kehitysmaa rahaston kautta maksaa heille ilmastorahastoa vuonna 2020 alkaen teollisuusmailta yhteensä kerättäisiin 100 miljardia dollaria, ja siinä on aikamoinen siivu, mitä siinä on Suomen osuus, jos ei siitä sanota irti. Samaan aikaan Kiina yli 600 miljardia euroa sijoittaa eri puolille maailmaa ja ostaa teollisuuslaitoksia, ostaa maata, ostaa kaikkea muuta. Miksi tämmöiselle maalle meidän pitäisi ruveta maksamaan lisää? Ja kaikille vielä lopuksi ennen joulutoivotuksia, niin miettikää joulun pyhinä.
Mitä se tarkoittaa ilmastopolitiikassa? Meidän on tehtävä enemmän ja nopeammin. No se tarkoittaa sitä, että sinun rahapussistasi lähtee enemmän ja välittömästi rahaa pois, kun tämä homma toteutetaan. Ja Euroopan ja maailman päästöt eivät vähene yhtään. Hyvää ja rauhallista joulua kaikille. Toivon, että jokainen meidän, varsinkin meidän jäsenet ja kannattajat, lepäätte nyt. Ja kun ensi vuosi taittuu, eli olemme 2019, sitten pistämme kunnon rähinän ja remmin päälle. Ja me tulemme taas ja olemme menossa kohti seuraavissa vaaleissa, eli 14.4. palkintopalleille. Ja voi olla mahdollista, että vieressä seisovan niin pistetään kaulaan kultamitalli. Kiitoksia kaikille. Hyvää joulua. Kiitos.